Tervetuloa tähän webinaariin. Tämä on sote-aloille, työsuojeluvaltuutetuille ja luottamusmiehille erityisesti suunnattu tilaisuus. Ja tämän webinaarin tarkoituksena on käsitellä tätä tartuntalain muutosta. Ja tämä tallenne tullaan kääntämään myös ruotsinkielisenä. Tekstitystä. Siihen oli aikuista, kun näin nopealla tavalla sitä ei saatu. Mutta otetaan se seuraavalla kerralla ehdottomasti huomioon, että saataisiin saman tien po svenska myös. Me ollaan saatu ihan valtava määrä kysymyksiä kentältä ja emme yhtään ihmettele sitä. JHL on tuonut tässä lain valmisteluvaiheessa jo esille näitä huolia, mitkä nyt nousee esille. Mutta valitettavasti syystä tai toisesta lain valmistelija ei ole ottanut näitä asioita huomioon, ja nyt tulee sen vuoksi paljon kysymyksiä. Käytännössähän tämä lain uudistus koskettaa tartuntalain 48a-pykälää, joka koskettaa siis sosiaali- ja terveydenhuollon asiakkaiden ja potilaiden suojista COVID-19 taudilta. Siis tosi tärkeä asia. Ja sehän tarkoituksena on siis suojata potilaita, asiakkaita, mutta myös kaikkia työntekijöitä tartunnalta. Sinällään pitää myös tietenkin muistaa, että rokotteet ei takaa sitä täyttä suojaa, vaan edelleenkin on tärkeää huolehtia niistä muista suojausmenettelyistä, että pitää olla myös vaativa suojaus olla muutenkin. Ja sen tilanteen, varsinkin sen tilanteen vaatima. Mutta vaikka lakiuudistuksen tarkoitus on ollut hyvä, niin se jätti samalla ihan valtavasti avoimia kysymyksiä. Ja tällä webinaarilla me halutaan osaltamme tuoda niihin kysymyksiin vastauksia, mihin me olemme saaneet selvitelleet jo muuten etukäteen. Niin kysymyksiin, mitä on noussut teiltä ja mitä muutenkin on noussut. Mutta samalla me halutaan myös muistuttaa se, että meillä ei ole kaikkiin asioihin vastauksia. Me pyritään auttamaan jäsenistöä kaikilla mahdollisella tavalla ja tuomaan niitä vastauksia, mitä on saatavilla. Mutta lain valvontavastuu on aluehallintovirastolla. Ja tämän vuoksi se on monessa asiassa se ainoa instanssi, joka voi ottaa kantaa tai valvoa tällä lain tulkintaan liittyvissä asioissa. Totta kai lain valmisteluvastuussa ollut sosiaali- ja terveysministeriö voi tuoda tulkintoja, ja me toivotankin, että tuo tulkintoja ohjauskirjeiden muodossa. Me ollaan myös tämmöisiä pyydetty, koska esimerkiksi siihen, että ketä tämä laki koskee, niin on tulkinta epäselvyyksiä. Mutta tämän haluan jo kuitenkin tässä vaiheessa tuoda. Me ollaan tuotu näitä kysymyksiä myös paljon esille tuonne nettisivulle usein kysyttyihin kysymyksiin, ja laitankin tästä linkin tänne keskustelualustalle. Jos ei tavallaan tule tämän webinaarin aikana, niin sieltä voi myös katsoa. Ja lisäksi webinaarin loppuessa laitamme myös kyselyn, että jos joku tosi tärkeä asia, yleinen tulkinta-asia jäi käsittelemättä, niin silloin voi myös jättää sen kysymyksen siihen. Mikäli asia koskettaa sinun jotain yksittäistä asiaa, työsuhteeseen liittyvää asiaa, niin ole ensisijaisesti yhteydessä luottamusmieheen, ja jos aluetoimistoon. Mutta nyt mä annan puheenvuoron Merja Hyväriselle. Ole hyvä.
Kiitoksia Veikko ja tervetuloa munkin puolestani tähän iltapäivän webinaariin, jossa tosiaan nyt on tarkoitus yrittää ainakin osaan teidän vastauksista tai kysymyksistä niin kuin löytää vastauksia. Mä toimin työelämäasiantuntijana täällä meidän liiton edunvalvonnassa työelämän laadun tiimissä ja mennään eteenpäin, niin ehditään tässä tunnissa sitten käsittelemään tämä tärkeä asia. Ennen kuin lähden varsinaisesti noihin kalvoihin, niin haluaisin kaikille niin kuin muistuttaa. Mä tiedän, että tämä säännös on aiheuttanut aika paljon erilaisia tunteiden myllerryksiä ja haluan tuoda tässä nyt selväksi, että tätä lakia ei ole säädetty sote-alan työntekijöiden kiusaksi, vaan niin kuin Veikko sanoi tuossa alussa, niin tässä taustalla on selkeästi se, että riskiryhmään kuuluvia asiakkaiden ja potilaiden henkeä ja terveyttä on haluttu suojata sillä, että heidän kanssaan työtä tekevillä on niin kuin mahdollisimman pienet mahdollisuudet tartuttaa sitten tämä COVID-19-tauti heille. Ja sen lisäksi, niin kuin Veikko tuossa totesi, niin tässä on myös hyvin iso työturvallisuusnäkökulma olemassa ja sitten vielä se, että haluttu niin kuin koko tämä sote-puolen palvelujärjestelmä, sen kantokyky turvata sillä, että meillä ihmiset sitten, myös työntekijät pysyy terveinä siellä. Me ollaan saatu jonkun verran kuraa niskaamme, että miksi liitto ei ole tehnyt asiassa mitään, niin muistuttaisin sen, että Suomessahan lait säätää eduskunta, ei ammattiliitot, eli meitä on toki kuultu tämän lain valmistelussa, mutta lainsäätäjä ottaa tai jättää ottamatta huomioon ne asiat, mitä siellä kuulemistilaisuuksissa esitetään. Ja ei saatu kaikkia niitä asioita läpi, mitä pidettiin tärkeänä, mutta sen haluan sanoa, että JHL vastuullisena ammattiliittona oli sitä mieltä, että tällä säännöksellä on niin tärkeä tavoite, eli ihmisten hengen ja terveyden suojeleminen, niin sen takia me puollettiin tämän pykälän säätämistä, mutta tietyillä rajoitteilla. Sen haluan vielä korostaa tässä ennen kuin mennään eteenpäin, että koronatauti ei ole mikään tavallinen flunssa, se on erittäin vaarallinen tartuntatauti ja toistaiseksi ei ole mitään muuta yhtä tehokasta keinoa sen taudin ehkäisemiseksi, ainakin sen vakavan muodon ehkäisemiseksi kuin nämä rokotteet. Ja me eletään täällä liitossa, niin kuin pyrimme elämään tutkitun tiedon varassa ja Suomessa on hyvin luotettavat virkavastuulla toimivat terveysviranomaiset ja heidän näkemys on ollut se, että näillä rokotuksilla pystytään suojaamaan ihmisiä siltä vakavalta muodolta, niin se on ollut taustalla siinä, miksi me ollaan kanssa katsottu, että tämä lakiesitys on ja nyt jo voimassa oleva laki on niin kuin kannatettava. Mutta sen haluan vielä todeta, että kenellekään hän tällä tartuntatautilain muutoksella ei ole säädetty rokotuspakkoa. Joka ikisellä sote-alan työntekijällä on edelleen mahdollisuus tehdä se päätös, että jättää rokotukset ottamatta. Ja näin ollen mitään niin kuin itsemääräämisoikeutta ei ole rikottu siinä. Mutta niin kuin elämässä yleensä, niin kaikilla päätöksillä, joita me tehdään, niin niillä on seurauksia. Ja tämän päätöksen, eli sen, että jättää rokotukset ottamatta, niin sen seuraus nyt tällä hetkellä on se, että jos työnantajalla ei ole mitään muuta työtä tarjota, niin silloin työnantaja voi keskeyttää palkanmaksun. Mutta jo kenelläkään ei ole pakkoa mennä ottaa niitä rokotuksia. Tartuntatautilaki sinänsä mahdollistaisi, että valtiovalta säätää jossakin jonkin taudin osalta rokotuspakoon, mutta nyt COVIDin osalta tällaista päätöstä ei ole tehty. Mutta mennään eteenpäin, että ehditään tästä noin. Tässä on se itse pykälä, mikä nyt on tosiaan lisätty sinne tartuntatautilakiin. Se on 48a-pykälä ja se on voimassa tämän vuoden, eli 1.1.–31.12.2022. Ja tässä pykälässä luetellaan nyt ne asiat, jotka tulee kaikki toteutua, jotta tätä säännöstä voidaan soveltaa. Mutta siellä kuulemistilaisuuksissa kaikki me ammattiliitot tuotiin esille se, että tämä soveltamisala on ongelmallinen, niin kuin Veikko tuossa totesi. Tämä laki on hyvin kiireellisellä aikataululla valmisteltu ja se tarkoittaa valitettavasti myös sitä, että se ei kyllä vastaa kaikkiin niihin kentän arjen ongelmiin, mitä meillekin on nyt jo kerennyt tulee aika paljon JHL:ää.
Sosiaali- ja terveydenhuollon palveluilla tarkoitetaan hyvin laajasti kaikkia niin julkisen kuin yksityisen sektorin sosiaali- ja terveydenhuollon palveluita. Eli se on se ensimmäinen kriteeri, että muilla aloilla tätä ei noudateta. Esimerkiksi varhaiskasvatukseen tämä säännös ei tule sovellettavaksi. No sitten tämä koskee kaikkia sote-alalla työskenteleviä, joiden niin kuin, kun he hoitaa niitä omia työtehtäviään ja hoitavat lähikontaktissa riskiryhmään kuuluvien asiakkaiden tai potilaiden kanssa, niin kun he sitä omaa työtään tekevät, niin jos siinä työssä on mahdollisuus aiheuttaa näille riskiryhmään kuuluville asiakkaille tai potilaille COVID-19 tartuntariski, niin silloin he on tämän säännöksen soveltamisen piirissä. Eli tämä ei koske pelkästään sote-alan niin kuin hoitohenkilökuntaan kuuluvaa porukkaa, vaan myös sitten esimerkiksi tukipalveluiden ihmisiä, jos se heidän tehtävänsä on sellainen, että tämä tartuntariski on olemassa. Eli se tarkoittaa, tällä niin kuin tavoitellaan sen tartuntariskin minimoimista, ja sen takia pitää joka ikisen tehtävän osalta tehdä tämmöinen tapauskohtainen arviointi siitä, että onko tämän ja tämän henkilön tehtävä nyt sellaista, että hän voi sitä työtä tehdessään aiheuttaa riskin, niin kuin tartuntariskin näille riskiryhmässä oleville asiakkaille tai potilaille. Eli työnantaja ei voi tehdä, otetaan esimerkiksi nyt vaikka yksityissektorilla joku vanhusten palvelutalo, jos se on hyvin iso yksikkö tai iso talo, että siellä on vaikka keskuskeittiö ja keittiö toimii ihan siellä erillään kaikesta muusta toiminnasta. Keittiöhenkilökunta ei tule sinne osastoille eikä ole läheisissä tekemisissä muun henkilökunnan kanssa, niin silloin työnantaja ei voi päättää, että tämä säännös koskee myös keittiöhenkilökuntaa. Mutta sitten jos keittiöhenkilökunta valmistaa sen ruoan, tuo sen sinne osastolle, tarjoilee sen niille asiakkaille ja korjaa asiat pois, niin silloin he ovat tämän vaatimuksen piirissä. Samoin sairaalassa esimerkiksi teknisen puolen työntekijät, niin jos heidän tehtävänään on aika ajoin mennä korjaamaan jotain vaikka sähkövikoja siellä potilashuoneissa, niin silloin he on tämän velvoitteen piirissä. Mutta jos se työskentelisi ihan täysin ilman kontaktia näihin riskiryhmään kuuluviin työntekijöihin, niin silloin tätä säännöstä ei heihin sovelleta. Täällä on tämä laajennus toki, että jos sitten vaikka ei olisi välittömästi siinä asiakaspalvelutehtävässä itse tai ei olisi kontaktissa niihin riskiryhmään kuuluviin, mutta on tekemisissä niin kuin sitten taas sen henkilöstön kanssa, joka hoitaa niin kuin tekee tämän riskiryhmäporukan kanssa töitä ja voi tartuttaa sitten tämän itse lähikontaktissa työskentelevän porukan, niin silloin sekin henkilökunta on säännöksen soveltamisen piirissä. Eli tämä sisältää myös niin kuin tosiaan niin kuin hoitoon ja hoivaan liittyviin muihin tehtäviin hoitavat, niin kuin niitä tehtäviä tekevät henkilökunnan jäsenet. Mutta työnantaja ei saa tehdä tosiaan sellaista päätöstä, että vaikka X-kunnassa kaikki sote-alan työntekijät on tämän säännöksen soveltamisen piirissä, vaan se pitää käydä nuppikohtaisesti läpi se tilanne. Ja sen pitää tapahtua sitten taas sen riskiryhmään kuuluvien ja sen lähikontakti, niin ne tapahtuu lääketieteellisen arvion pohjalta. Eli tämähän on säädetty sillä tavalla, että vastuulain tai tämän säännöksen noudattamisesta on työnantajalla, ja työnantaja silloin tekee sen rokotussuojan tarpeen arvioinnin ja sen arvioinnin, että miten niin kuin, missä toimintayksikössä, missä tehtävissä tätä säännöstä sovelletaan. Ja työnantaja sitten tietenkin vastaa myös sitten siitä, että on tulkinnut lakia oikein. Eli jos sitten lähtee lapasesta vähän tämä arviointi, niin työnantajan edustajat siitä sitten vastaa. Tämä koskee myös sitten, jos jotain näitä tässä säännöksessä tarkoitettuja sote-palveluita on ostopalveluna ostettu, niin työnantaja, se jonka tiloissa sitten ostopalvelutyöntekijät tai sitten itsenäiset ammattiharjoittajat tekee sitä työtä, jossa toteutuu nämä kriteerit, niin se on semmoinen sopimusoikeudellinen kysymys, joka sitten sen työn tilaa ikään kuin teettäjän ja sitten tämän ostopalvelun tuottajan välillä täytyy tehdä. Eli myös sitten nämä ulkopuoliset työntekijät on tämän velvoitteen piirissä. Ja tosiaan nämä kaikki ne pykälässä luetellut nämä asiat tulee toteutua. Eli jos sitten on sosiaali- ja terveydenhuollon toimintaa, mutta siellä ei ole riskiryhmään kuuluvia hoidettavia, niin silloin tämä 48a pykälä ei tule sovellettavaksi. Ja sitten siinä
vaikka olisi niitä riskiryhmään kuuluvia, jos se toiminta on jotenkin sellaista, että tämä lähikontaktivaatimus ei toteudu, niin silloin säännös ei ole noudatettavissa. Mutta lähikontaktihan on, se määritelmä tulee, no jaa, katsotaan, se tuleekin tuolta vähän myöhemmin, mutta tuosta vielä, että tosiaan työnantaja, kun vastaa tämän säännöksen noudattamisesta, niin jos työnantaja on tulkinnut väärin, ottanut soveltamisen piiriin sellaisia henkilöitä, jotka ei siihen kuulu, ja jos ei ole, ja näitä henkilöitä on puuttunut tämä riittävä suoja, ja heille ei ole löytynyt sitten muita töitä tehtäväkseen, ja työnantaja on keskeyttänyt palkan, niin työnantajahan joutuu sitten takautuvasti korvaamaan sen vahingon ja maksamaan ne palkat, mitä työntekijälle tämmöisessä tilanteessa on aiheutunut. Mutta tuomioistuin sen viime kädessä sitten voi vaan arvioida, että me ei sitä niin kuin liitoissa ei voida sitä päätöstä niin kuin mitenkään lopullisesti tietenkään ratkaista. No sitten, katsotaan, tätä me jo käytiin oikeastaan läpi. Joo, mä menin vähän nopeammin kuin olin ajatellut, mutta se vielä tästä soveltamisalasta, että tosiaan jos tehtäviin ei kuulu ollenkaan, sanotaan nyt vaikka henkilöstöhallinnon ihmiset, jotka on ihan omissa toimistoissaan, ei käy samoissa tiloissa aterioimassa, missä sitten voivat tartuttaa esimerkiksi näitä asiakkaita tai potilaita tai heitä välittömästi hoitavia, niin silloin tämä säännös ei kosketa tämmöisiin tukipalveluihin esimerkiksi kuuluvia ihmisiä. No se lähikontakti. Se määrittyy Terveyden ja hyvinvointilaitoksen tai sitten sairaanhoitopiirin tai kunnan tartuntataudeista vastaavan lääkärin asiantuntijatietoon siitä, että miten tämä COVID-19 nyt ylipäätänsä tarttuu ja minkälaiset riskit on siinä tarttumisessa. Tuosta linkistä pääsee THL:n sivuille, missä tätä asiaa avataan vähän tarkemmin. Siinä on muun muassa tämmöisiä kriteereitä, että jos esimerkiksi se työnteko edellyttää vähintään 15 minuutin oleskelua samoissa tiloissa kuin nämä riskiryhmään kuuluvat, eli on vaikka joku kokoustila, odotustilat, esimerkiksi kuljetuksissa, jos riskiryhmään kuuluvia kuljetetaan vaikka hoitoon tai tutkimuksiin tai muuta, ja se matka kestää yli 15 minuuttia, niin silloin voi myös näillä, jotka osallistuu siihen kuljetukseen, niin voidaan vaatia tätä suojaa. Samoin siivous työntekijöiltä ja niin poispäin. Ja siinä se tosiaan on, se perustuu lääketieteelliseen arvioon, se miten tämä lähikontakti määrittyy. Ja siellä on sitten tietysti tuossa alimmassa kohdassa on lueteltu noita asioita, jotka tulee siinä kokonaisarvioinnissa ottaa huomioon, eli ihan se koko palvelun luonne. Myös sitten se asiakkaiden ja potilaiden mahdollinen omasuoja koronaa vastaan. Ja ylipäätänsä se tieto, mitä kullakin hetkellä on siitä taudin tarttumisen mekanismista ja herkkyydestä. Eli tältä pohjalta työnantaja sitten arvioi ne tehtävät, että onko kyse sellaisesta lähikontaktista, jota tässä säännöksessä tarkoitetaan. No, mitä tämä riittävä suoja, mitä tässä 48 pykälässä sitten edellytetään, niin mikä sen suojan sitten saa aikaan? Niitä on useampikin tapa, millä tämän lain tarkoittaman suojan henkilö voi saada. Eli kulloinkin niin kuin voimassa oleva ikään kuin tämä täysi COVID-19-rokotussarja. Tämä on kirjoitettu sillä tavalla, tämä 48a-pykälä, että siinä ei ole mainittu, että se on 2 rokotusta tai 3 rokotusta, vaan se on, miten tämä virus etenee, niin kuinka monta mahdollista tehosterokotusta vaaditaankaan, miten terveysviranomaiset arvioi sen, että millä tavalla sen riittävän suojan saa aikaan, niin sen mukaan mennään. No sitten näiden rokotussarjan lisäksi niin tämän riittävän suojan voi saada sillä, että on alle 6 kuukauden sisällä sairastanut COVID-19-taudin, ja se pitää pystyä osoittamaan ihan PCR-testillä, joka on laboratoriossa vahvistettu. Eli mitkään kotitestit ei riitä sitten tämän suojan osoittamiseen. Myös 2 rokotusta ja yli 1,5 vuotta sitten aiemmin sairastettu COVID-19-tauti voi antaa sen suojan. Tässä hallituksen esityksessä puhutaan yhdestä rokotuksesta ja sitten yli 6 kuukautta
sairastetusta taudista, mutta eilen tsekkasin THL:n sivut, niin tämänhetkinen suositus on sit se kaksi rokotusta ja se yli 6 kuukautta vanha sairastettu tauti. No, me tuotiin JHL:n toimesta erityisesti esille tätä, että tämmöistä säännöstä ei voi ihan samaa, että on kohtuutonta, jos tämmöistä säännöstä sovelletaan aivan samalla tavalla henkilöihin, joilla on terveydellinen este ottaa nämä rokotukset, ja henkilöihin, jotka periaatteellisista syistä ei suostu ottamaan näitä rokotuksia. Kenenkään hän ei oman henkensä tai terveytensä kustannuksella tarvitse ottaa riskiä, että jos on esimerkiksi sellaisia lääkeaineallergioita, jotka estää tämmöisen rokotuksen ottamisen, niin ei tietenkään voi sitä henkilöltä edellyttää, ja silloin sen näiden samojen seuraamusten niin kuin kohdistaminen olisi aika kohtuutonta. Niin tänne lakiin otettiin sitten tämmöinen ehto, että jos henkilöllä on lääketieteellinen peruste olla ottamatta rokotusta ja hänen pitää pystyä se näyttämään lääkärin todistuksella toteen, eli oma sana siitä ei niin kuin riitä, niin sitten hän pystyy tekemään niitä omia töitänsä, vaikka ne pitäisi sisällään riskiryhmien hoitamista tai riskiryhmien kanssa työskentelyä lähikontaktissa. Jos hän pystyy enintään osoittaa työnantajalle ennen sitä työvuoroa, niin negatiivisen testituloksen, laboratorion vahvistetun testituloksen, joka on otettu enintään 72 tuntia ennen sen työvuoron alkua. Tähän tarkoittaa tietysti, että jos on ihan säännöllisessä työssä, niin pari-kolme kertaa viikossa pitää sitten se testi käydä otattamassa. Tämä on säädetty myös nyt siellä, että koska nämä on sitten työhön, tämä liittyy tähän työhön, niin nämä testit työntekijällä, jolla on se lääketieteellinen este ottaa rokotuksia, niin oikeus saada maksutta. Ja silloin tietysti pitää olla järjestettynä myös se puoli, että miten hän pääsee niihin testeihin. Että se ei voi mennä saman systeemin mukaan kuin nyt vaikka meistä joku ihan tavallinen kansalainen, joka saisi koronan oireita ja haluaisi testiin, niin tähän pitää olla järjestettynä sit niin kuin omat systeemit. Tässä katsotaas. Joo, tästä taisi tulla tosiaan kaikki. Eli myös tässä on niin kuin hyvä muistaa, että se lääketieteellinen este ottaa rokotuksia pitää pystyä osoittamaan lääkärin todistuksella. THL:n asiantuntijoiden mukaan meillä on tosi vähän niitä ihmisiä, joilla on se terveydellinen este rokotteiden ottamiseen. Ja sitten se näillä henkilöillä, niin se pitää olla sitten tämmöinen laboratorion vahvistettu testitulos, negatiivinen testitulos, joka sitten mahdollistaa, että he voivat työskennellä riskiryhmään kuuluvien piirissä ja parissa. Ja silloin on tietenkin niin kuin kaikkien muidenkin osalta aina muistettava myös se muu suojaus. Niin kuin Veikko tuossa alussa sanoi, että pelkät rokotuksethan ei estä tartuttamasta tai saamasta kuitenkaan covidia. Ne estää sen vakavan muodon herkemmin, mutta silti tarvitaan edelleen hengityssuojaimia, käsihygieniaa, asianmukaista muuta suojausta. Eli nämä kaikki pitää olla mukana sitä työtä tehtäessä sitten. No milloin tämä säännöshän tuli voimaan nyt 1. tammikuuta, mutta siinä on säädetty tämmöinen 30 päivän siirtymäaika. Ja se tarkoittaa sitä, että tämä suojavaatimus, eli se, että pitää olla näyttää se täysrokotussarja tai se sairaudella saatu suoja, niin se tulee olla voimassa viimeistään 1. helmikuuta. Tässä on asetettu tosiaan 30 päivän siirtymäaika, ja meidän tulkinnan mukaan siirtymäaikaa laskettaessa ei lasketa sitä voimaantulopäivää, eli 1.1., vaan sitten lähdetään sen päivän jälkeen laskemaan, ja silloin viimeistään helmikuun 1. päivä kaikilla riskiryhmään kuuluvien parissa työskentelevillä, niin pitää olla tämä vaadittava suoja olemassa. Työnantaja saa alkaa kyselemään siitä suojasta ja kartoittamaan sitä tilannetta jo heti tammikuun alusta alkaen, eli se on voinut, ja varmaan teidän kaikkien työpaikoilla näin on jo toimittukin. Tämä siirtymäaika laitettiin tähän oikeastaan ammattiliittojen vaatimuksesta, että sitten henkilöt, joilla se suoja ei ole vielä ollut nyt tähän asti kunnossa, niin heillä on ollut mahdollisuus ainakin aloittaa sen rokotussuojan hankkiminen. Et tietysti näistä antoväleistä johtuen, niin tässä tammikuussahan ei ole ollut mahdollista saada koko suojaa kuntoon, mutta sen on pystynyt aloittamaan sitten.
Eli laki tosiaan tuli voimaan vuoden alussa, mutta sekä tämä suojan vaatiminen että sitten se palkanmaksun keskeyttämismahdollisuus niin voi tapahtua aikaisintaan 1. helmikuuta. Ja niin kuin sanoin, niin onko se sitten 31.1. vai 1. helmikuuta, riippuu siitä, että miten sitten tuomioistuin katsoo, että lasketaanko se 1. tammikuuta mukaan tähän 30 päivään vai ei, niin tosiaan viime kädessä sitten tuomioistuin voi sitten sen asian ratkaista. Sen haluan tässä mennään tuonne, palkanmaksun keskeytys on täällä. Tämä me ollaan käyty jo läpi, eli tosiaan, mä en sano, mutta se, että sen sanon tässä kohtaa, että ei vaan pääse unohtumaan, että vaikka sitten tämmöinen palkanmaksun keskeytys tietyissä tilanteissa on mahdollista, niin irtisanoahan työnantaja ei voi sen perusteella, että henkilöltä puuttuu tämä vaadittava suoja, eli se ei ole irtisanomisperuste missään tilanteessa. No sitten, täällä on säädetty sitten poikkeus siihen, että tietyissä tilanteissa myös rokottamatonta työntekijää tai puutteellisen suojan omaavaa työntekijää voidaan käyttää näissä sote-alan tehtävissä, joissa ollaan tekemisissä riskiryhmään kuuluvien kanssa. Täällä on säädetty niin, että työnantaja voi erityisestä syystä käyttää tällaista puutteellisen suojan omaavaa henkilöä, ja siellä lain perusteluissa on sitten muutamia esimerkkejä kirjoitettu siitä, että mikä se erityinen syy voi olla. Ja yksi syy on sitten se, että jos on puute vaatimukset täyttävästä henkilökunnasta ja on tilanne, jossa potilasturvallisuus vaarantuu enemmän siitä syystä, että jos näitä henkilöitä ei olisi kukaan hoitamassa tai hoitaisi aivan liian pieni porukka, kuin siitä syystä, että siellä on mukana joku, jolta puuttuu se riittävä suoja. Eli silloin niin kun, on niin kun pakko, että se tietty henkilöstömäärä täytyy olla, jotta ihmiset hoidettavat pystytään niin kun hoitamaan ja heidän terveytensä ja henkensä ei vaarannu sit siitä syystä, että siellä ei olisi kukaan heitä hoitamassa. Ja toinen siinä perusteluissa mainittu erityinen syy on just tämä, minkä mä jo mainitsinkin, että henkilö on aloittanut jo sen COVID-19-rokotesarjan, mutta ei ole saanut sitä vielä loppuun. Ja jos tämmöisestä tilanteesta on kyse, niin työnantaja voi käyttää erityisestä syystä, jos ei ole, niin kuin, jos se on välttämätöntä, niin näitä rokotussarjansa jo aloittaneita, mutta ei vielä maaliin vieneitä henkilöitä. Mutta työnantajalla on tietenkin velvollisuus sit seurata, että se rokotussuoja tai sarja viedään loppuun asti. Mutta se tässä on hyvä syytä muistaa, että meillähän on nyt nämä säännökset voimassa tästä henkilöstömitoituksesta, niin tämä erityisen syyn poikkeamasäännös ei mahdollista työnantajaa lipsumaan niistä henkilöstömitoitus- ja kelpoisuusvaatimuksista, mitä lainsäädännössä on asetettu. Tämä tartuntatautilain 48a-pykälän muutosesitys oli eduskunnassa ennen kuin koko muu eduskunta siitä lakiesityksestä päätti, niin se oli sosiaali- ja terveysvaliokunnassa käsittelyssä, ja siellä sosiaali- ja terveysvaliokunta on mietinnössään ihan selkeästi todennut, että tämä erityinen syy on poikkeustilanne, eli sen käytölle pitää olla hyvin korkea kynnys. Meillä oli tullut kysymyksiä siitä, että miten esimies tämän esimerkiksi niin kuin arvioi. Tämä ei pidä olla ihan esimieskohtainen, vaan se työnantaja vastaa tosiaan siitä, että lakia noudatetaan, ja silloin siellä pitää organisaatiokohtaisesti tämä asia olla niin selvästi käyty läpi, että tavallaan rokottamattomien käyttö on ihan viimekätinen keino, että kaikki muut vuoronvaihtoehdotukset, rekrytointifirmoista, työntekijöiden hankkiminen ynnä muut on ne ensisijaiset keinot, ja jos ei tällä tavalla saada sitä riittävää mitoitusta niin, että potilasturvallisuus pystytään takaamaan, niin sitten vasta voidaan vedota tähän erityiseen syyhyn. Eli tämä on tosiaan tarkoitettu poikkeussäännökseksi. Ja työnantajahan pitää sitten, jos aluehallintovirasto tulee tekemään tarkastuksen, niin pystyy näyttämään jokaisessa tilanteessa, missä se on sitä niin kuin erityiseen syyhyn vedonnut, että se on oikeasti ollut olemassa. No, tämä tulikin oikeastaan jo sanottua, ja Veikko sanoi jo tästä, mutta muistutan vielä tosiaan, että näistä rokotuksista huolimatta, niin sekä potilas- että työturvallisuuden takaamiseksi niin pitää kaikista näistä muistakin terveysturvallisuuteen vaikuttavista toimenpiteistä huolehtia edelleenkin. Eli on maskit, on suojavälineet ja
pyritään työjärjestelyillä, jos se vaan on mahdollista, niin huolehti siitä, että ihmisiä ei olisi esimerkiksi ruokailemassa pienissä tiloissa paljon samaan aikaan ja niin poispäin. Me pidettiin esillä siellä kuulemisissa tätä, että kun on kyse työn vaatimista rokotuksista, niin siellä pitää pystyä käymään työajalla. Kuntapuolellahan tästä on jo sovittu viime vuoden puolella, mutta yksityisellä sektorilla tämä ei ole mitenkään kovin selvä. Ja ihan semmoista niin tarkkaa kirjausta ei saatu kuin mitä oltaisiin toivottu, mutta täällä sosiaali- ja terveysvaliokunnan mietinnössä on todettu, että jotta voidaan niin kuin rokotekattavuutta parantaa ja ihmisten niin kuin halukkuutta mennä ottamaan niitä rokotuksia saataisiin niin kuin noustettua, niin työnantajan pitäisi myös omilla toimillaan tehdä sellaisia omia toimia, jotka edesauttaisi näitä tavoitteita. Ja yksi semmoinen toimi oli se, että rokotuksissa käynti katsottaisiin työajaksi. Ja ainakin nyt, jos siellä on langoilla luottamusmiehiä, niin teinä olisi hyvä pitää tätä puolta siellä. Ja tietysti kaikkien muidenkin työpaikalla niin kuin esillä, että se on yksi tapa saada ihmisiä ehkä menemään sinne rokotukseen, kun se tehdään mahdollisimman helpoksi. Ja työterveyshuollon käyttäminen myös rokotusten antamisessa on semmoinen keino, jolla saadaan niin kuin vaivattomammaksi tätä projektia. No, mitä sitten tapahtuu, jos ensimmäinen helmikuuta on henkilö, jolla ei ole tämä vaadittava rokotussuoja kunnossa, niin työnantajalla on säädetty tässä säännöksessä velvollisuus tarjota muuta työtä. Ja se muun työn tarjoamisvelvollisuus on hyvin laaja. Siinä työnantajan on niin kuin ensisijaisesti pyrittävä ottaa henkilön niin kuin ammattitaito, osaaminen, koulutus, työkokemus ja tämän tyyppiset asiat huomioon, kun tarjoaa sitä muuta työtä. Mutta jos sitä muuta niin kuin työsopimuksen mukaista työtä ei ole tarjolla ja on jotain muuta työntekijälle sopivaa työtä, niin työnantajan pitää tarjota tämmöistä työtä sitten työntekijälle. Ja tämä on laajempi tämä työn tarjoamisvelvollisuus kuin mitä meillä esimerkiksi lomautussäännösten perusteella on säädetty. Ja sitten jos sitten ei ole mitään työtä tai jos työntekijä ei suostu ottamaan vastaan sitä muuta työtä, mitä hänelle on tarjottu, niin sen jälkeen työnantajalla ei ole tämän työn keskeytyksen ajalta palkanmaksuvelvollisuutta. Ja ainakin sellaisilla aloilla työskenteleville, esimerkiksi kuntapuolella, on palkkausjärjestelmä perustuu tehtävien vaativuuteen, niin jos tämä muu työ, mitä tarjotaan tilalle, niin on vaativuudeltaan niin kuin alhaisemmassa vaativuusluokassa kuin tämä varsinainen työ, niin silloin siltä muun työn tekemisen ajalta maksetaan sen, niin kuin voidaan maksaa alempaa palkkaa. Eli siinä maksetaan sitä palkkaa, mitä siitä tehtävästä maksetaan, ei sitä palkkaa, mitä henkilö saisi siitä omasta työsopimuksen mukaisesta työstään. Että mikä sitten oikeuttaa siihen palkanmaksuun keskeyttämiseen, niin se on, ja mikä siinä on katsottu, että miksi se, tämähän on nyt tämmöinen aika erikoinen poikkeus noin niin kuin työlainsäädännössä. Yleensä meillä ei ole työsopimuslaissa mitään juurikaan tällaista palkanmaksun keskeytyspykälää, siellä oikeastaan vaan säännös, että jos työnantajasta johtuvasta syystä työntekijä ei voi tehdä työtään, niin hänellä on oikeus siihen palkkaan, vaikka ei voisi tehdä työtä, mutta tämmöistä ihan omaa pykälää meillä ei työlainsäädännössä ole palkanmaksun keskeytyksestä. Ja tämä, että palkanmaksu keskeytetään sen takia, että rokotussuoja puuttuu, niin tämä ei ole lomautus, eli tässä ei voi mitään niitä lomautusta koskevia säännöksiä noudattaa. Eli tämä on tämmöinen nyt hyvin omanlainen tilanteensa. Mutta jos tosiaan sitä muuta työtä ei ole tarjolla, niin työnantajalla on oikeus nyt tämän 48a pykälän perusteella keskeyttää se palkanmaksu, ja se palkanmaksun keskeytys johtuu siitä, että työntekijän työntekoedellytykset lakkaa olemasta voimassa. Kun tämmöinen riittävä rokotussuoja on näissä tietyissä tehtävissä nyt sitten työnteon edellytys, ja jos sitä ei ole olemassa, niin sitä työtä ei voi tehdä. Ja kun tämä tilanne katsotaan henkilön itsensä aiheuttamaksi, koska se olisi korjattavissa sillä, että ottaa ne rokotukset, niin meidän työttömyysturvalainsäädännön mukaan ei ole myöskään sit oikeutta työttömyysturvaetuuksiin. Et oikeastaan ainoa, mistä sitä rahaa sitten voi tulla, niin on sitten toimeentulotukea, tuen hakeminen. Ja siinähän sitten se on katsottu meidän yhteiskunnassa tämmöiseksi viimesijaiseksi etuudeksi, eli siinä lasketaan koko perheen
tai sen kotitalouden niin kuin kaikki varat ja tulot yhteensä, ja siinä on tiukat kriteerit, että jos ne rajat ylittyy niissä tuloissa ja varallisuudessa, niin sitten sitä toimeentulotukea ei saa. Eli puolison niin kuin tulot ja varallisuus otetaan myös huomioon. Ja liitoillahan ei ole mitään sellaista kassaa, mistä me liitot voitaisiin maksaa mitään tukia, eli tässä on sitten toimeentulo voi niin kuin, heikentyä aika olennaisesti. Meille tuli kysymyksiä myös siitä, että jos sairausloma alkaa ennen kuin tämä työn keskeytysoikeus alkaa, niin onko oikeus sairausajan palkkaan. Meillä on työoikeudessa tämmöinen aikaprioriteettiperiaate käytössä, eli sillä niin kuin arvioidaan, että jos on kaksi päällekkäistä poissaoloa ja miten niiden ajalta niin kuin esimerkiksi palkanmaksun käy. Tietysti kun tämä on nyt uusi pykälä ja tämän perusteluissa ei ole millään tavalla otettu kantaa siihen, että miten tämän säännöksen kannalta käy, jos sairausloma alkaa ennen kuin tämä työn ensimmäinen helmikuuta, niin me joudutaan vähän analogiaa ottaa sit näistä muista vastaavista tilanteista. Ja esimerkiksi korkein oikeus on jo vuonna 1997 ottanut tämmöisessä lomautustilanteessa tehnyt ratkaisun, jossa työnantaja oli antanut lomautusilmoituksen, sanotaan nyt vaikka, että lomautusilmoitus annettaisiin ensimmäinen tai 16. tammikuuta nyt tänä vuonna. Ja sitten lomautuksen olisi määrä alkaa ensimmäinen helmikuuta ja ihminen sairastuu tässä välissä. Niin onko hän oikeutettu palkkaan, kun lomautuksen ajalta hän ei muuten ole. Niin tässä 97 ratkaisussa korkein oikeus katsoi, että kun se lomautusilmoitus oli kuitenkin annettu ennen sairastumista, mutta ennen niin kuin sitä lomautuksen alkoa, niin palkanmaksuoikeutta tai työntekijällä ei ollut oikeutta siihen palkkaansa. Eli tämän tulkinnan mukaan voitaisiin vetää sellainen johtopäätös, että jos työnantaja on tehnyt sen selvityksen tästä koronasuojasta jo nyt tammikuun puolella ja on ilmoittanut työntekijälle, että sinulla ei ole riittävää niin kuin tätä covid-suojaa ja että ollaan kartoitettu muiden töiden tarjoamismahdollisuus, sellaista ei ole, niin että näillä näkymin ensimmäinen helmikuuta asti työnteko ja siten palkanmaksu keskeytyy. Ja jos työntekijä sitten sen ilmoituksen jälkeen, mutta ennen ensimmäinen helmikuuta sattuisi sairastua, niin meidän tulkinta nyt on tämän korkeimman oikeuden ratkaisun pohjalta, että ei olisi oikeutettu siihen palkkaan. Mutta jos tätä ilmoitusta ei ole tehty ja henkilö sairastuu, jos olisi vaikka käynyt nyt niin, että on tammikuun 3. päivä kaatunut ja murtanut kätensä ja siitä seuraisi vaikka 2 kuukauden sairauspoissaolo, niin siltä ajalta hänellä olisi oikeus meidän tulkinnan mukaan saada se palkka, koska tämä aikaprioriteettiperiaate tekee sen, että kun tämä kaatuminen ja sairauspoissaolo on alkanut ennen sitten tämän ilmoitusta ja työnteon keskeytystä, niin hän sitten olisi siihen sairausajan palkkaansa oikeutettu. Mutta viime kädessä tämän asian ratkaisee aina tuomioistuin, eli sieltä se lopullinen vastaus sitten tämmöisiin tilanteisiin tulee, jos tämmöisiä keissejä ilmaantuu. Sama sitten, jos henkilö, joka ei aio ottaa rokotuksia, niin irtisanoo oman työsopimuksensa, niin meidän työttömyysturvalainsäädännön mukaan siitä seuraa vähintään 90 päivän karenssi, eli siltä 3 kuukaudelta ei ainakaan ole oikeutettu työttömyysturvaetuuksiin. Mutta tämän työnteon keskeytyksen aikanahan ihminen voi mennä muualle töihin ja työnantaja ei voi sitä estää, että mitkään tämmöiset kilpailukieltoehdot ja muut ei niin kuin tuu siinä kohtaa esteeksi. Meidän perustuslaki takaa sen, että ihmisillä on laillisin keinoin oikeus saada elantonsa ja sen takia voi mennä niin kuin sitten muualle töihin. Mutta niin kuin sanoin, että kun siltäkään osalta meillä ei ole sitten, kun vetää analogiaa lomautussäännöksistä, että kuinka nopeasti sit pitäisi palata töihin, jos työnantajalle tulisikin sitten niin kuin sen työn keskeytyksen aikana muuta työtä tarjolle. Sen unohdin sanoa nimittäin tuolla aikaisemmin, että silloin kun työnantaja keskeyttää työt tämän puuttuvan rokotussuojan pohjalta, niin joutuu koko sen keskeytyksen ajan tarkastelemaan sitä, että onko tullut sitten sitä muuta työtä tarjolle. Eli sitä ei työnantaja voi tehdä vaan siinä alussa ja sitten pitää vaikka vuoden ihmistä palkanmaksua keskeytettävänä, vaan joutuu koko ajan tarkastelemaan sitä, että onko jotain muuta työtä, mitä voitaisiin tarjota.
No tosiaan työn palkanmaksu voi olla keskeytyneenä niin kauan, kun sitä muuta työtä ei ole tarjolla ja henkilöltä puuttuu tämä vaadittava suoja. Ja enintään sitten tietysti vuoden loppuun asti, koska silloin tämä lain voimassaolo päättyy. Ja jos sitten työntekijä saa sen rokotussuojansa kuntoon tässä välissä, niin hänen pitää tietysti viipymättä ilmoittaa työnantajalle ja toimittaa se luotettava selvitys siitä, että hänellä on nyt tämä suoja COVID-tautia vastaan, niin silloin mahdollisimman pian pitää päästä sitten sinne töihin. Et tietysti jos tänä aamuna ilmoittaa, että nyt on lääkärin todistus vaikka sairastetusta taudista tai on se rokotustodistus olemassa, niin ei nyt ihan saman päivän aikana työnantaja pysty tietenkin pitämään listoja tehdä ja järjestellä asioita, mutta että kyllä se niinku melko lailla viipymättä sitten täytyy keskeytyä se palkanmaksun keskeyttäminen. Ja mikä on luotettava selvitys? No se on se koronarokotustodistus tai sitten lääkärin todistus sairastetusta taudista. Että tämä meidän koronapassi ei ole, KT-kunta ja hyvinvointityönantajat on ainakin ottanut sen kannan, että koronapassi ei riitä, koska tällä hetkellä Suomessahan, no ensinnäkin se on hyllyllä nyt tällä hetkellä, mutta toisaalta koronapassin on Suomessa saanut myös osoittamalla negatiivisen testituloksen, ja se ei riitä nyt tässä, että tässä edellytetään sitä joko sairastetulla taudilla saatua suojaa tai rokotuksilla saatua suojaa tai niiden kombinaatiota. Ja sitten vaan se pieni porukka, jolloin se terveydellinen este ottaa rokotuksia, niin he voi osoittaa kelpoisuutensa tehdä sitä työtä sillä negatiivisella testituloksella. Mutta koronapassi ei niin kuin täytä tätä, tai ei ole semmoinen luotettava selvitys. Ja muutenkin tällä pykälällä ei säädetä mitään koronapassista. STMS on oma työryhmänsä, joka miettii tällä hetkellä, että voidaanko koronapassi ottaa työelämässä käyttöön, mutta se on oma juttunsa ja se ei ole vielä millään tavalla niin kuin valmiina. No sitten täällä on säädetty myös tästä työnantajan oikeudesta käsitellä näitä COVID-19-suojaa koskevia tietoja. Meillä on elokuussa viime vuonna jo tietosuojavaltuutettu ottanut kannan, että tieto tästä COVID-19-rokotuksesta tai tietenkin sairastetusta taudista myös on terveydentilatieto. Ja terveydentilatieto on meillä työelämän tietosuojalainsäädännön mukaan ja tietosuojalainsäädännön mukaan ylipäätänsä niin arkaluonteinen henkilötieto. Ja se tarkoittaa sitä, että niitä ei voi normaalisti ihan käsitellä niin kuin miten sattuu ja kuka vaan. Ja tässä on nyt säädetty siihen jonkinasteinen poikkeus, eli nyt on säädetty työnantajalle oikeus käsitellä näitä työntekijän ja työharjoittelussa olevan opiskelijan terveystietoja tämän rokotussuojan osalta. Eli kun muutenhan työnantaja ei voi tehdä sitä arviota, että kuka soveltuu nyt näihin riskiryhmään kuuluvien 48a pykälässä tarkoitettuihin tehtäviin. Ja tässä on sama pääsääntö kuin muutenkin aina terveystietojen ja muiden arkaluonteisten henkilötietojen osalta, että ne tiedot kerätään työntekijältä itseltään. Eli työnantaja pyytää, tämän lain perusteluissa on kirjattu sillä lailla, että henkilön tulee osoittaa, että hänellä on riittävä suoja COVID-19-tautia vastaan. Ja siellä on sitten siellä sosiaali- ja terveysvaliokunnan mietinnön on vielä kirjoitettu, että on esitettävä työnantajalle tai sille palveluiden tuottajalle sitten luotettava selvitys tästä suojastaan tai saamistaan rokotuksista. Ja tartuntatautilain 48 pykälä, mikä koskee näitä muita tartuntatautia, joita vastaan soteväellä on velvollisuus olla se suoja, niin siellä riittää suullinen selvitys, mutta tämän COVID-19-taudin tarkoittaman suojan osalta suullinen selvitys ei riitä, eli työnantajalla on oikeus vaatia se rokotustodistus nähtäväkseen ja tätäkään ei ole tietenkään kovin selvästi siellä hallituksen esityksessä käsitelty, mutta tulkitsisin niin, että työnantajalla on oikeus ottaa ne kopiot niistä rokotustodistuksista, koska heillä on niin kuin avin suuntaan sit velvollisuus näyttää toteen, että tämä on tarkistettu, että ihmisillä on se suoja. Ja täällä on säädetty, että on oikeus säilyttää nämä tiedot 3 vuotta, jolloin ei työnantaja oikein voi sitten kovin helposti muuten tätä suojaa tehdä, mutta minkäänlaisia listoja sinne työpaikan seinille ei missään nimessä saa laittaa, että kenellä on rokotussuoja ja kenellä ei ole. Tietosuoja ja lainsäädäntö edellyttää, että työnantaja nimeää joko ihan nimeltä henkilöt tai sitten ne tehtävät, joiden hoitajilla on oikeus käsitellä näitä terveystietoja. Ja kun tämä on tämmöinen
tietynlainen poikkeama ihmisten arkaluonteisiin tietoihin, niin tämä porukka pitää siellä organisaatiossa mahdollisimman pienenä, joka saa käsitellä näitä terveystietoja. Eli ei voi antaa joka ikiselle esimiehelle, vaan se pitää olla niin kuin suhteellisen suppea porukka. Näillä henkilöillä, jotka sitten joille on tehtäviensä mukaan määrätty tämä tietojen käsittelyoikeus, niin heillä on salassapitovelvollisuus niistä terveydentilatiedoista, mitä he saa tämän säännöksen mukaan niin kuin tietoonsa. Eli tämmöinen on tämä niin kuin tietosuojakuvio. Ja sittenhän tietysti, jos työntekijä ei suostu antamaan tätä luotettavaa selvitystä, että vaikka olisi rokotukset kunnossa tai olisi sairastanut sen tiedon, mutta ei halua kertoa siitä työnantajalle, niin häntä käsitellään puutteellisen suojan omaavana. Eli silloin voi tulla se työnteon keskeytys ja palkanmaksun keskeytys sitten käsille. Mitäs vielä? Eli tosiaan meillä on tietosuojalainsäädännössä tosiaan säädetty, että tämä tiedon saanti näistä terveydentilatiedoista pitää, niin kuin pitää mahdollisimman suppeana, ja silloin se tarkoittaa myös sitä käsittelijöiden piiriä, eli ei voi antaa kovin laveasti siellä organisaation sisällä ihmisille oikeutta käsitellä näitä rokotussuojatietoja. Tietosuojalainsäädäntö edellyttää lisäksi, että ja tässä 48 A-pykälässä on viitattukin tuohon työelämän tietosuojalain 5 pykälään, niin siellä on säädetty, että nämä tämmöiset terveydentilatiedot pitää säilyttää erillään kaikista muista henkilötiedoista ja niin, että sivulliset ei pääse niihin käsiksi. Eli ei saa olla minkään muiden niin kuin vaikka palkanmaksuun liittyvien tietojen joukossa. Ja tämä tarkoittaa, että nämä pitää olla niin kuin sillä lailla lukituissa kaapeissa tai niin hyvä tietosuoja sitten, jos niitä sähköisesti säilytetään, että sinne ei kukaan muu kuin tämmöiset niin sanotut sivulliset ei saa päästä niihin käsiksi. Ja sivullisina pidetään ihan siellä työnantajaorganisaatiossakin kaikkia muita kuin niitä, joilla on tehtäviensä puolesta tämä oikeus käsitellä näitä tietoja. Ja näähän on näiden salassapitosäännösten rikkominen on säädetty rangaistavaksi, eli työnantajan pitää aika tosissaan sit olla siinä, miten se näitä tietoja käsittelee. Tästä mä taisin todetakin jo, mutta tosiaan se riittävä tapa, tai miten se osoitetaan se riittävä covid-suoja, niin se on se kirjallinen rokotustodistus tai lääkärin todistus sairastetusta covid-taudista. Ja sitten vain nämä, joilla on se lääketieteellinen este ottaa rokotus, niin voi osoittaa sen sillä negatiivisella testituloksella. En muista, mainitsinko siinä, kun erityistä syytä käsiteltiin, että jos sitten on tämä työnantaja veto puutteellisen rokotussuojan omaavien käyttöön sillä, että on se erityinen syy, niin silloin ei saa näiltäkään vaatia negatiivista testitulosta, joilta puuttuu lääketieteellisistä syistä se rokotus. Eli silloin ei saa keneltäkään sitten pyytää sitä syytä. Nämä mä sanoin jo, eli ensimmäinen tammikuuta lähtien on voitu alkaa kerää niitä tietoja, mutta tämä suojavaatimus ja palkankeskeytysmahdollisuus on vasta sitten, kun se siirtymäaika on kulunut umpeen. Ja nämä tulisi sanottua. Ja tässä on muutamia linkkejä luotettaviin tiedonlähteisiin. Eli meillä on Suomessa virkavastuulla toimivat terveysviranomaiset ja heidän lausuntonsa perustuu tutkittuun tietoon. Me ainakin täällä liitossa luotetaan tähän tietoon ja toivotaan, että ihmiset ensin hakisi tämmöisistä luotettavista tiedonlähteistä sitä tietoa ja sen pohjalta tekisi sitten ratkaisujensa. Mutta mä kiitän omalta osaltani ja toivottavasti saitte nyt niihin kysymyksiinne vastauksia, mitä teillä on mielen päällä ja annan puheenvuoron nyt sitten Lauralle seuraavaksi. Ja toivottavasti en vienyt kaikkea sun aikaa. Ole hyvä, Laura. Kiitos Merja erittäin hyvästä pohjustuksesta näihin teemoihin ja itse vielä hieman täydennän erityisesti näiden erillislainsäädäntöasioiden ja kotona tehtävän työn näkökulmasta. Eli olen Laura Tuominen ja sopimusasiantuntija yksityisen sote-puolen tiimistä keskustoimistolta ja vastaan erityisesti henkilökohtaista
apua koskevista kysymyksistä. Ja tämä oli yksi sellainen teema, mikä oli tässä lainsäädäntöprosessissa myös hieman epäselvää, että keitä tosiasiallisesti tämä lainsäädäntö koskee, minkälaisia tehtäviä. Niin meidän ymmärrys tästä prosessista on ollut se, että tämä kattaa myöskin nämä sosiaalihuoltolain 14 pykälän 14 kohdan eri tehtävät, joihin on esimerkiksi erillislainsäädäntö. Tämä kattaa esimerkiksi kehitysvammalain, vammaispalvelulain, lastensuojelulain ja tämän tyyppiset palvelut. Eli tämä on myös syytä huomioida tässä, koska yritimme kyllä vaikuttaa siihen, että lainsäädäntö ja hallituksen esityksen perustelut olisi mahdollisimman selkeät, mutta tässä ei ihan täysillä onnistuttu. Niin joka tapauksessa tämä laajentuminen merkitsee kuitenkin myös sitä, että tämä kotona tehtävä työ on osa tätä lainsäädäntöä, ja tässä myös henkilökohtainen apu on syytä huomioida. Ja jos mä menen nyt tähän diaesitykseeni, yritän saada sen täältä näkyviin. Hetki pieni, joo. Niin tärkeää on se, että muistetaan kuitenkin, että tämä on yhteistoiminnallinen prosessi. Eli tuolta kommenteistakin on jo tullut esiin sitä, että työnantaja on usein saattanut aika yksipuolisesti myös tehdä näitä määritelmiä. Niin me halutaan muistuttaa siitä, että nämä on erittäin tämmöisiä tyypillisiä asioita, joissa tätä työpaikan yhteistoiminnallisuutta olisi syytä noudattaa. Ja luottamusmiehellä tai työsuojeluvaltuutetulla tulisi olla myöskin rooli siinä, että kun määritellään esimerkiksi niitä korvaavia tehtäviä ja miten niitä voidaan tarjota tai ei voida tarjota. Ja muutenkin tämä prosessi näiden yksittäisten henkilöiden tukena, joita tämä asia koskee. Ja nythän on tullut myös uusi yhteistoimintalaki, joka koskee yksityistä sektoria voimaan tässä vuoden alussa, ja siinä vielä edelleen voimakkaammin korostetaan tätä jatkuvan vuoropuhelun periaatetta, mikä sinänsä on ollut yhteistoiminnan ajatus aikaisemminkin. Eli tässä niin kuin kannustamme sekä luottamushenkilöitä olemaan aktiivisia työnantajan suuntaan, että olette mukana näissä prosesseissa, mutta myöskin se, että jos olette jäseniä, niin henkilöstön edustajilta tulisi myös saada näissä asioissa tukea. Yksi teema, mikä koskettaa erityisesti henkilökohtaista apua, mutta toki myös monia muitakin työtehtäviä, on osa-aikaisten työntekijöiden asema näissä työn muutoksiin liittyvissä päätöksissä. Niin kun kuitenkin tämä vaikuttaa myös ei yksinomaan yksittäisen henkilön työtehtäviin, vaan myöskin muiden mahdollisiin työtehtäviin, kun näitä tehtävämuutoksia tehdään, niin muistuttaisin tästä lisätyön tarjoamisvelvoitteesta, mikä koskee osa-aikaisia työntekijöitä. Eli jos tarvitaan lisää työntekijöitä tämän lainsäädännön ja näiden muutosten johdosta, niin työnantajan on tarjottava näitä töitä osa-aikatyöntekijöille, joita on jo listoilla. Ja työntekijöitä on myös kohdeltava tasapuolisesti, ja esimerkiksi määräaikaisissa ja osa-aikaisissa työsuhteissa ei saa pelkästään tämän työsopimuksen kestoajan tai työajan pituuden vuoksi soveltaa epäedullisempia työehtoja. Ja tämä on asia, mikä niin kuin vaikuttaa sitten myöskin siihen, että millä tavalla tätä asiaa esimerkiksi luottamusmiesten kannattaa myös perata, että miten lisätyötä tarjotaan vaikkapa nollasopimuslaisille tai muille, jotka eivät tee täyttä työaikaa. Tässä on puhuttu nyt paljon tämmöisistä asioista, jotka koskettaa nimenomaan työntekijöitä ja heidän terveystietojaan, mutta tämä kuitenkin pohjaa myös tähän työturvallisuuslainsäädäntöön,
lakiin ja työturvallisuusajatteluun, eli siihen, että työnantajalla on velvollisuus huolehtia työturvallisuudesta. Ja nämä periaatteet on olennaisia, että perehdyttäminen on työnantajan vastuulla oleva asia, ja se on myös tärkeää sen kautta, että myöskin nämä tarvittavat suoja- ja apuvälineet voidaan ottaa käyttöön. Ja nämä on myös asioita, jotka pitää tapahtua joka tapauksessa sen lisäksi, että tätä yksittäistä lakia ja sen noudattamista pyritään edistämään. Ja tämä perehdyttäminen erityisen tärkeää just tällaisissa työsuhteen muutostilanteissa, kun esimerkiksi just uusi laki tulee voimaan tai uudet säädökset ja esimerkiksi vaikkapa nämä suojavarustukseen liittyvät uudet linjaukset. Kun katsotaan kotona tehtävää työtä, toisen kotona tehtävää työtä, niin tärkeää on muistaa se, että tässä niin kuin lainsäädäntö on ihan yhtä lailla myöskin työntekijän turvana, eli työturvallisuus pitää taata myös tämän tyyppisissä tehtävissä. Ja jos puhutaan esimerkiksi henkilökohtaisesta avusta, niin myös tässä työnantaja vastaa avustajien työturvallisuudesta ja varotoimista. Työntekijä on velvollinen noudattamaan suojauskäytäntöjä. Mutta myös henkilökohtaisen avun työnantajamallissa, missä työnantajana toimii tämä vammainen henkilö itse tai hänen edustajansa, niin myös siinä nämä kaikki velvoitteet myös ohjaa työnantajaa. Mutta silloin kunnalla on erityinen velvollisuus varmistaa se, että näillä vammaisilla henkilöillä on käytettävissä näitä suojavälineitä vastaavalla tasolla kuin kotihoidossa on. Ja tämä on myös työntekijän oikeus tehdä työtä myös turvallisissa ja terveellisissä olosuhteissa, myös toisen kotona. Tässä on myös tullut tämän koronapandemian aikana tämmöinen tiukennus näihin työturvallisuutta koskeviin määräyksiin, eli valtioneuvoston asetus henkilösuojainten käytöstä on täsmentynyt elokuussa, ja siinä on erikseen vielä tarkennettu tätä työnantajan velvollisuutta huolehtia näistä henkilösuojainten käyttökysymyksistä. Ja enää ei riitä, että työssä tarvittavat henkilösuojaimet annetaan työntekijän käyttöön, vaan on myös huolehdittava, että niitä tosiasiallisesti käytetään koko työsuorituksen ajan. Ja työnantajan on myös määriteltävä, missä, milloin ja kuinka kauan kerrallaan näitä suojaimia käytetään. Ja huomioon on otettava vaaran vakavuus, altistumisen toistuvuus, työntekijän työskentelypisteen erityispiirteet ja myös uusi asia on tämä työn kuormittavuus. Joten nämä on yhtä lailla asioita, joihin työntekijöillä on oikeus. Ja kuten tuolla kommenteissakin on ihan aiheellisesti nostettu esiin, niin rokotukset ei yksinään tätä asiaa ratkaise, vaan tämä turvallisen työntekoympäristön takaaminen kaikissa olosuhteissa on olennaista. Ja tässä niin kuin tärkeää on myös muistaa se, että mihin tämä lainsäädäntö pohjaa. Eli kysymys on kuitenkin nimenomaan näistä riskiryhmään kuuluvien henkilöiden, ihmisten elämän ja terveyden suojaamisesta. Eli tämä koko lainsäädäntö lähti liikkeelle siitä, että hengityslaitepotilas, jolla oli henkilöitä henkilökohtaisina avustajinaan, joilla ei ollut rokotuksia, niin teki kantelun apulaisoikeusasiamiehelle, joka katsoi, että lainsäädäntöä tulisi muuttaa niin, että tätä COVID-rokotetta koskisi myös soveltuvin osin tämä sama sääntely, kuten esimerkiksi influenssarokotetta. Eli tällaisia korkeaan riskiryhmään kuuluvia henkilöitä, kuten esimerkiksi hengityslaitepotilaita, joiden kanssa henkilökohtaiset avustajat työskentelee, tulee suojata. Eli tämä on kuitenkin syytä muistaa tässä, että vaikka tämä itse soveltaminen on monella tapaa hankalaa, ja tässä on myös elementtejä, jotka on työntekijän kannalta hankalia, ja monet asiat voi olla myös kohtuuttomia, niin tämä on kuitenkin ymmärrettävä peruste sille, että tämmöinen lainsäädäntö ylipäänsä on säädetty.
Mutta tärkeää on se, että kuitenkin myös nämä työntekijän työturvallisuuden eteen tehtävät asiat toteutuvat riippumatta siitä, tehdäänkö työtä asumispalveluyksikössä, jossain sairaanhuollon yksikössä, vanhuspalvelulaitoksessa tai toisen kotona. Tässä lyhykäisyydessään nämä, mitä minä tästä työturvallisuusnäkökulmasta halusin sanoa, ja luulisin, että meidän webinaariaika alkaa olla myöskin tässä vaiheessa aika täynnä, joten omalta osaltani kiitän sekä Lehtosen Veikkoa tämän asian koordinoimisesta ja Hyvärisen Merjaa tästä pohjustuksesta teemaan. Kiitos. Kiitoksia erittäin paljon, Laura ja Merja. Ja tosiaan meidän aika on nyt päättymässä. Kiitos paljon. Sinne on tullut jo paljon kysymyksiä. Ja me totta kai tullaan nyt pohtimaan sitten, että tarvitaanko jatkotilaisuuksia, ja joka tapauksessa pyritään saamaan niihin kysymyksiin vastauksia, mitä on tullut. Mutta kuten tilaisuuden alussa sanoin, niin meillä ei ole vastauksia kaikkiin kysymyksiin, koska ainoa instanssi, joka pystyy tähän näihin asioihin niin kuin tulkintaa tekemään tällä hetkellä, niin on aluehallintovirasto, joka lakia valvoo. JHL ei ole lakia ollut hyväksymässä, vaan totta kai lait hyväksyy meidän istuva eduskunta, ja sitä kautta se asia on mennyt läpi. Me ollaan tuotu näitä tiettyjä asioita esille, niin kuin siinä alussa kerroin, ja pyritään edelleenkin tietenkin vaikuttamisen kautta tuomaan näitä tiettyjä huolia esille, mitä tavallaan lain valmistelun vaiheessa jäi vielä avoimeksi. Kiitoksia kaikille osallistumisesta, ja toivottavasti nähdään myös seuraavassa webinaarissa. Moikka!